just the other load. I got a hit here and now. Oh, good. Tosi hyvä. Kato, sä tiedät, missä me ollaan. Ai tiedät. Mä oon ottanut täällä. Missä me ollaan? Me ollaan Raksilassa. Mä oon täällä seijunut, jos ottanut 10-200 väliä. Käärästään, kyllä. Vaihdettiin päivän jälkeen. Mut huomenna ei tuu pata. No ei täällä aina. Laitetaan estyksiä rekkiä. Päästään. Vähän niin. Jani on kyllä aina nauraa. Morra! Morra! Kyllä minä. Siis kyllä sillä siitä meidän Rovaniemellä mänkin. Näin. En mä tarvitse nää määrämittaria. Tehtaat tulee suoraan. Äkä kuva, kun mä saan tätä vekeä, että sä muovii sillä nätisti. Mä otetaan aivan vielä parempi, että sä kerroit, että sä saa sitä nätisti. Niin, ja se tuli vielä kamera. No onneksi kukaan ei katso näitä. Eikä me tässä vielä hirveen kärkimiikit vielä. Saisko miikin vielä? Mitä Saku, onks aamu lähtenyt? Todella hyvä, kiitos kysymästä. Tiedätkö Tapsa, missä olla? Ei, jossain Mäkipeura. Missä? Virtaa täynnä lähteä Kajaani pelaamaan. Tästä löytyy. No niin, Tapsa, tuu kertomaan, mistä mennään. Ei kun tule nyt tänne kameraan eteen. Tule! Seitsemän torjuntaa, tuossa yhteensä 33 torjuntaa.
Rokki, Aleks Mäkelä, 5 kohdus.